Millaista on ajaa pikaratikkaa? Erilaista, kun pääsee 70 ajaa raitiovaunu. Oli tosi mielenkiintoista. Espoon puolella oli niitä ihania kauniita paikoja tosiaan, mitä ei ole aikaisemmin tullut nähtäväksi. Että Itäkeskuksen päin tunsin aika hyvin ja sitten toi Oulukylä ja Maunula ja Käpylän puoli. Mutta sitten tosiaan Espoossa olen käynyt tosi harvoin. Niin sä oot tosiaan ajanut monta vuotta keskustan vihreitä ratikoita. Sanoit 19 vuotta. Joo. Niin onko keväällä tässä millaista eroa tuossa ohjattavuudessa? No ei ole hirveästi, paitsi että tässä pitää olla tosi varovainen ja muistaa, että molemmin puolin meillä on ovet, mikä on eroa sitten tuossa kaupunkin ratikassa. Että...